Japi Soininen, onnittelut jatkosopimuksesta. Roolisi joukkueessa tulevana kautena. No lähdetään tietysti totta kai ihan haastamaan ykkösmaalivahdin paikkaa, että ei sitä kannata Mikolle antaa mitenkään liian helppoa kautta tietenkään alle. Tässä on ollut kumminkin tapahtunut kehitystä jokaisena edeltävänä kautena ja niin kuin itsellä ainakin usko siihen, että kehitys jatkuu ja pystyttäisiin myös haastamaan Mikolta sitä ykkösveskarin paikkaa. Kerro jalkapalloilun taustastasi. Miten susta tuli maalaari? No oikeastaan itse kun olen pelannut TPV:ssä ihan kaupunkijoukkueesta asti, pikkupojasta alkaen. Niin mikäs kaupungin osa oli? TSOMA. TSOMA, joo. TSOMA 5-vuotiaana siellä aloittanut. Ja mitähän sitä maalivahdiksi joutunut. Joskus kysyttiin, kuka haluaa maaliin mennä ja itse nostin käden, niin siitä se kai sitten vaan lähti tykipihän saman tien. Oli kiva tunne, kun pystyi kannattelemaan joukkuetta ja olemaan semmoinen niin kuin oma pelisuoritus merkitti kuitenkin joukkueelle aina tosi paljon. Pääsi tuntemaan, että pääsi vaikuttamaan kunnolla pelin kulmaan. Kai siinä se niin kuin ehkä on kesihomman ajanut niin kuin ensisijaisesti. Kyllä. No mitkä on sun vahvuutesi tällä hetkellä? Tällä hetkellä mä sanoin varmaan, että ehdottomasti lähitorjunnat niin kuin maalivahtina vahvuudet ja mä mielen itteni kyllä tosi nopeaksi oppijaksi. Siinä mielessä, että jos sanotaan, että halutaan kehittää jotain tiettyä osa-aluetta, niin itse on ainakin valmis ja innokas oppimaan siitä. Ja yleensä ainakin omasta mielestäni tuntuu, että kehitys tapahtuu silloin huono oikeanlaista ohjeistustakin. Joo. No mitäs kehitettävää sinussa olisi vielä? No ehdottomasti on viime aikoina huomannut itse, että pääsi niin pelaamaan huomattavasti enemmän ulkona keskityspalloihin, etenkin kun kumminkin on vähän koko enemmän, niin pitäisi päästä myös enemmän hyödyntämään sitä. Ja semmoinen ylipäätänsä ehkä niin kuin ulkona pelaaminen maalista. Saataisiin tuotua lisää semmoista nykyajan maalivahtia siihen omaan pelaamiseen. Joo. Miten sulta, koetko sä luontaiseksi itsellesi niin ohjata esimerkiksi puolustuslinjaa? Joo, siis se maalivahdillahan tietysti on ihan olennainen ominaisuus, pystyy organisoimaan sitä puolustusta. Että se ei aina ole ollut itselle mikään ehdoton vahvuus, mutta siinäkin on kehitetty vuosien varrella tosi paljon ja edelleenkin on kyllä kehitettävää. Mutta kyllä, se niin kuin, kyllä siihen on oppinut niin sanotusti. Onko maalivahtivalmennus kehittynyt vuosien saatossa TPV:ssä? No kyllä sitä voisi näinkin sanoa, että jokainen maalivahtivalmentaja on tuonut jotain omaansa pöytään ja jokaiselta on oppinut jotain ja se on hienoa mun mielestä pystyy, että on myös vähän niin kuin variaatioita, ettei ole sitä samaa hommaa joka vuodesta toiseen kuitenkaan. Nyt on ollut mahtava seurata tuossa, kun junnut ja sekä te aikuisemmat maalivahdit niin harjoittelette niissä taitokouluissa niin yhtä aikaa. Oliko se tiistaisin esimerkiksi? Niin se on tosi hienon näköistä. Tuotte esimerkkejä niille nuorille pelaajille. Kyllä. Itsekin olisin kyllä varmasti tykännyt reenata, jos minun olisi päässyt samanlaisiin reeneihin, missä edustuksen maalivahti olisi mun mukana. Niin kyllähän sitä aina niin kuin pienenä muistaa katsella joskus vanhempien reenejä, niin kyllä ne vanhemmat veskarit oli semmoisia esikuvia siellä, mistä halusi katsoa vähän mallia ottaa oppia. Totta kai. Maalivahdin osa on ehkä hieman hankala. Yksi pelaa yleensä koko matsin. Mistä sinä löydät motivaatiota? No se on se oma kehittyminen. Että näkee, että tapahtuu jotain kehitystä ja oikeastaan se, oikeastaan se kehittyminen on se ykkönen. Että jos niin kauan kun jaksaa kehittyä ja jaksaa tehdä duunia, niin kauan se homma kyllä tuntuu ihan omasta mielestä hauskalta. Ja tällä hetkellä se on edelleen? Kyllä edelleen. Maalivahti on lähimpänä yksilöurheilija verrattuna muihin kenttäpelaajiin. Kilpailutilanteesta huolimatta, tuetteko Majuri ja Kruutin kanssa toisianne reeneissä ja peleissä? Kyllä, että se on semmoista tärkeää kumminkin olla niin joukkuepelaajia kuitenkin, vaikka ollaankin yksilöitä. Ja kyllä se maalivahtien välinen yhteistyö pitää pelata. Että jos siellä ollaan, niin ollaan irvistellään toisille ja haukutaan vähän jo toisia ja ei olla niin joukkuehengellä siinä mukana, niin eihän sekään ole niin hyvä juttu. Että kyllä siinäkin pitää kavereita tsempata ja huomataan, että siinä on vaikka torjunta-asennossa jotain pikkusen häikkää, mikä itse huomaa, niin voisin kaverille huomauttaa ja se on, tietää, että se ei ole niin kuin päänaukomista ja muuta. Hyvä, ihan vilpitöntä. Se on ihan vilpitöntä. Niin joo.
Kuinka reenaat virallisten reenien ulkopuolella? No nyt tulee ainakin tuossa futsalin kautta tulee sielläkin maalivahtireeniä aika paljon. Ja sen lisäksi sitten tulee satunnaisesti lenkkeilyä ja sailakäyntiä siinä ohessa sitten miten vaan kerkee. Minkälaisena näet tulevaisuutesi jalkapalloilijana? No, olisi se hienoa vakiinnuttaa oma pelipaikka TPV:ssä, kun junnusta asti pelannut ja muodostunut tunne sille seuraa vuosien varrella. Niin kyllä mä uskon, että jalkapallo pysyy niin kuin osana sen tulevaisuutta kuitenkin myös. Sarjatasosta huolimatta? Sarjatasosta huolimatta, että niin kuin mä olen aikaisemmin sanonut, niin on puhuttu tavoitteista ja muista, niin ne omat tavoitteet pysyy siellä omassa kehittymisen kautta ja katsotaan sitten, mihin se oma kehittyminen riittää. Että mun mielestä ei kannata välttämättä lukita omia tavoitteita millekään sarjatasolle, vaan mieluummin seuraa tuosta oman kehittymisen kautta. Kiitos ja hyvää tulevaa kautta. Kiitoksia.